tässä on, mä haluan saada tästä nyt 6 baaria tulee. Se lukema on tossa isompi kuin mitä se toinen tulee. Mä nyt katson, että se tulee tasan 6 baaria. Tähän kirjoimalle. No niin, nyt mä saan siitä tulen tasan 6 baaria. Kamalin joukkue käyttää 5. joukkueena Euroopassa aitoa maalitorvea nauhoitteen sijaan. Joten ääni on tämä. No niin, eli tässä on nyt tää Kavon maalitorvi. Eli tää torvi on malliltaan Fiam TA180. Ja sitten tää kompressori, 24-litrainen kompressori. Tässä on säädöltään niin sijaan 8 baaria säiliössä. Ja se niin kun, mä oon säätänyt niin, että tästä tulee vaan 6 baaria. Eli mikä on niinku se suositeltu minimipaine tuolle torvelle. Ei se tarvitse sen kovempaa ääntä lähteä. Mutta niin, 8 baaria on täällä säiliössä. Tosta tulee 6 baaria ulos. Ja sitten tässä on 6 millin letkut. Niin kuin kaikkialla on halkaisia 6 milliä. Ja sitten, että on sopiva ilmavirtaus. Ja tarpeeksi paljon niin kuin ilmaa virtaa sille torvelle. Ja sitten tässä näkyy tää nappula on ylhäällä, joka meinaa sitä, että aina kun se paine laskee alle 6 baarin, niin se käynnistyy uudelleen. Joten täällä on 8 baaria. Eli siinä on pieni niinku semmonen suurin piirtein 9 sekunnin aika, niinku, missä siellä on 6 baaria tulee tasaisesti tästä ulos. Sitten kun se paine alkaa mennä alle 6 baarin, niin tää kompressori käynnistyy uudelleen. Ja mä pystyn tunteen sen, kun siinä niin kun se alkaa täriseen, sen tärinän tunteen kun soittaa tuota torvea, niin mä soitan yleensä niin semmosen yhden keskipitkän semmosen 3-4 sekuntia ja sitten mä soitan sen niin kun toisen kerran ja lopetan vasta sitten kun mä tunnen tämän kompressorin käynnistyvän, minkä mä tiedän, että se tapahtuu noin, että tuota torvea pystyy soittamaan noin 9 sekuntia ennen kuin se käynnistyy se kompressori. Ja silloin mä tiedän lopettaa, koska jos mä lopetan aikaisemmin, niin täällä kompressorissa on niinku vähän yli 6 baaria. Ja jos tulee maali ja mä painan sitä taas käyntiin, no sitten se alkaa kuulostaa niinku koko ajan huonommalta ja huonommalta, kun se paine laskee alle sen minimipaineen. Mutta siinä on nyt lyhyt katsaus siitä, että minkälainen niin kun setup tässä on. Ja sitten tossa nyt on tää, ja että pystytte vähän visualisoimaan, niin ei tonne toiseen päätyyn näe niin kun, ei sinne näe mitään. Mutta juu, sen takia on tärkeää, että tuomarit muistaa viittaa, onko se maali. Mutta ja tuolta katsomosta mitattuna, niin tää oli 95 desibeliä. Ja sitten toi erätaukotorvi, mikä on uskoisin, että se on kiinnitetty tohon tulostauluun
se on semmonen auton torvi ja se oli 85 desibeliä. Ja niin. Eli tää on vähän kovempi äänisempi. Mutta juu. Toivottavasti siitä tuli hyvä nauhoitus tästä torvesta. Mä nauhoitin kaikki erät tästä pelistä. Kädet on vähän kohmeessa, niin